Että työvelvoitteet tietysti aina siellä, mutta sitten viikonloput, kun sä pyörit siellä yksin, niin kyllä täytyy myöntää, että on ollut aika usein lykrat päällä ja pyörän satulassa vedetty ympäri Firenzen kukkuloita. Että hyvää elämää siellä on. Firenze on kaunis kaupunki. Joku kysynyt multa, että mitä sä tykkäät Firenzestä. Mä sanoin, että no jos ei tykkäisi, niin kannattaisi varmaan lääkärillä käydä keskustelemassa. Että onhan se yksi maailman niin kauneimmista kaupungeista. Minkälainen koti sulla on siellä? No, mulla on sellainen itse asiassa nunnaluostari, mikä sopii mulle tietysti hyvin. 1300-luvulla rakennettu ja sitten restauroitu. Talo vai kerrostalo? Ei, ihan siis tällainen asunto. Joo, se on niin kuin osa asuntoa. Mutta siinä on yksi sellainen olkkari, jossa on 7 metriä kattoon. Se on pohjakerroksessa ja siellä on messaniina, jossa on vierashuone tai sänky ja sitten oma makkari siellä alla.